huomenta kaikille. Täällä päivä 2 Rymättylässä Tahtisten tilalla on valjennut niin minulle kuin herra sijalle. Maan tonkiminen toimii aina. Okei, eilen saatiin aika hyvin kuvaa purkkiin, tänään vielä viimeiset ja nyt on tiukat raakaleikkaukset käynnissä. Käydään vähän katsomassa tuolla editin puolella, miten homma etenee. No, Karim. Anteeksi, kuka? Tarkoitat Kari. Ei Kari. Hei. Kari, miten täällä editin puolella homma näyttää? Joo, eli tervetuloa tänne meidän idearikkaaseen editointinurkkaukseen, jossa traktorilla mennään täyttä sataa. Kyllä, eli tämä polkutraktori toimii generaattorilla, joka tuottaa sähkön tähän MacBook Pro. Kyllä näin on. Köyhä keino keksi. Nimenomaan. Tässä on myös tämmöinen ympäristöystävällinen näkemys meillä. Itse tuotetaan, mitä käytetään. Kyllä, mutta muutama kuva vielä puuttuu. Sitten olisi homma purkissa ja teille uutta videoa luvassa. Cheers!